Moi Tube. Siis mä, siis semmoista asiaa. Jos mä kysyn joltakin, että haluaisitko sä VIPin ja mä voisin ehkä ostaa, niin se ei tarkoita, että mä huijaisin. Siis se ei ole hakkeroimista, jos kysyy VIPiin, että haluatko, että mä ostan. Tai kysyy salasanaa. Siis se ei ole aina huijaamista tai semmoista joo, että joo huijaan. Mä en ole huijari. Ja minuun voi luottaa. Jos minun ei voisi luottaa, niin ei olisi kukaan antanut minulle salasanaa tai mä en olisi ostanut sitä. Mä oon ostanut, siis en mä muista kuin monelle, mutta aika monelle. Sitten mä oon antanut mun hahmoja pois. Niin, jos mä olisin huijari, niin ei kukaan olisi saanut multa hahmoja koskaan. Siis mä ostin tälle kastehelmelle niin VIPin tässä joku päivä sitten. Anteeksi tää yskä. Siis kastehelmi. Sille ostin VIPin. Se oli 3 kuukautta, muistaakseni. Sitten mä oon nostanut tämmöiselle kun kenelle mä oon ostanut? Siis Namille. Ei Namille, kun tuolle. No, en mä muista nimiä. Siis kyllä mä muistan, mutta mä en muista. Sitten mä oon ostanut lisäpaketteja muille. Et minuun voi luottaa. Ok. Minun oikeasti voi luottaa. Mikä kaveri minä olisi, jos mä huijaisin heitä? En kovin hyväkään kaveri. Siis miksi jotkut väittää, että se olisi haksaamista? Se on huijaamista se. Mut en mä huijaa. Häh? Onko se tuon hahmo? Mm, joo. Toi sun hahmo. Okei. Joo. Mut en kauhean iso paketti voi ostaa.
Resvippiä. Ada. Olivia. Okei. Voisi olla vaikka joku eri nimi oikeasti, vaikka tää. Okei. Miksi tuo pitää kirjoittaa väärin? Että? On mun yskii. Siis hän saa edes yskii ennen kuin... Mä yskin vähän käärilee paljon, niin tuntuu, että pissat tulee housuun. Onko tuolla mun rakolla joku ongelma tai tuolla yskällä joku ongelma? Joo. Ei mun pitänyt mitään rakkoja puhua. Okei. Eli nyt mä menen siis ostaa sen. Omista. Per. Voisi olla joku eri nimi. Vaikka Super 123. Mutta kun tuo on siinä, niin tämä näin. Yhtä. Mutta joo, moikka!